nyt esittelee. Tässä on nyt meikäläisten uusi auto, että tähän tulee sit Jesus ja tuonne puolelle tulee Valto vai kummin? Kyllä Valto tulee vasemmalle puolelle, kun mie ajan, siihen edustat. Totta, siihen se ajaa tietenkin. Ja sit tuohon eteen tulee omenahotelli huoneen. Huonenumeroja. Tää on hyvä. Tää on hyvä kiesi. Tää on komea värinä. Kato, sointuu oikein minun uuteen rotsiin. Amadeuksella oli ihan samanlainen ampuma. Onneks näin? Oli ihan samanlainen. Oli, niin. Pikkasen erilaiset kuosit tuli vaan. Niin oli. Kyllä minä aina tykännyt ampua tyylistä. Tässä on hyvät lisävarusteet. Tässä on handsfreeki ilman käsiä. Siihen voit ajella ilman käsiä vaikka tällä. Enkä minä nyt ilman käsiä. Ilman käsiä siihen voit ajella ja naputella Tinderiin samalla. Ei, kyllä minä ajattelen, kun minä ajelen. Kato. Minä haluan tietää, mitä sinä eteen. Peräkoukku tästä puuttuu. Se on yksi ongelma. Se meidän pitää korjata vielä. Niin, no mut kato pieni. Minä saa traileriin millään kiinni. Me jutellaan tuolla myyjälle, niin eiköhän me saa hoittua sekin. Et nyt minä oikein, nyt kun ollaan tässä auton ääressä, niin heittää ihan vakavaksi. Minä oikein rupeaa miettimään, missä vaiheessa minä se kortin hankin. Et jos tässä nyt oikein tulee keikkaakin. Oot tosi ajanut jo. No onhan minä niitä pikkuteita, mutta en minä oikein just tulee keikkakalenteri täyttyy, niin en minä ne pikkuteita oikein jaksa sinä ajella. Mut eihän sit kortilla autoa ajeta. No se on totta. Siellä voit vaikka huomiseksen saada. Mie soitan sedälle. Santerille. Santeri hoitaa. Kato, minä unohdin Santerin. No se on Santeri hoitaa. Voi veljet, soitat siihen heti. Minä olen aivan innoissaan. No niin, no kulttikin hoitaa samalla reissuun. Voi veljet, katos tätä. Siis minä mahut tänne. Vaihto autoa, me mahut tänne. Laita siihen sit penkki. Kuka ulos on tänne, menee paskaseksi. No kun me mahut tänne, otetaan joku toinen. Ainut mikä minun pikkusen harmittaa on se, että sisusta on verhoilua valkoinen. Me voi vaihtaa se. Ja sitä paitsi omena hotellissa ja parkkihalliin. Siitä muodostuukin ongelma. Lähtääks me kattelee? Parkkeerataan siihen, kato johonkin kadulle stokka eteen. Mie haluu isomman auton, mie mahut tänne.